No joo, en tiedä mitä tässä videopelissä tapahtuu, mutta mennään eteenpäin, kun oletettavasti nyt mentiin ihan sille oikeaan suuntaan. Joo, tonnehän me... No, mä en itse tarkista vielä, että tästähän nyt ei pääse siis mitenkään. Joo. Ei pääse. Pitää myös muistaa, että siellä on niitä luettavia juttuja. Että oikeastaan niinku seuraavan kerran, kun saadaan joku, niin voitaisiin taas lukea enempi. Parakinesologi. Minkä takia tässä on tämän? Halo? Okei, okay. Nyt mä olisin niinku locked tän. Ei locked in silleen hyvällä tavalla, vaan pahalla. Mä otan sen mukaan. Oo, sä oot siinä. Mä en tiedä mitä mun aseanimaatiolle tapahtuu. Animaanise. Peli alkaa kohta vähän hajoilee. Ja ei silleen hyvällä tavalla, vaikka en kyllä tiedä mitä se hyvä tapa ees olis, mut animaaniset. Niin joo, totta, eli siis periaatteessa mä vissiin pystyn niinku oikeesti kirjaimellisesti vaan joka kerta heittää tätä, koska siis se ottaa aina jonkun, että joko se ottaa kirjaimellisesti tästä maasta tai lattiasta palasen. Tää on kyllä silleen aika kiva. Koska tästä ominaisuudeksi voisi tehdä tosi vaikeasti käytettävä, jos se pitäisi jotenkin tosi tarkasti tähdätä. Tuo voisi oikeesti, jos noita rakettityyppejä rupee tekee, tulee, niin tota... Niin noit vois oikeesti ruveta kyllä tota... ottaa se skilli. Skilli, et pystyy noit heittää takaisin. Oh! Vaikka toi pystyy dotkee sille aika helposti, mutta tosta tulee, että se on varmaan ihan hauskaa. Hauskaa jo. Jee, sä oot siinä! Onko siinä kaikki? Siinä oli kaikki. Joo, okei. Okay. Okay. Ehkä lievästi kriippaava. Joo, unread. Täällä on parikin juttu. Emerson Call Summary. Impossible Ave, in which an unnamed individual experienced transcorporeality via phone line. Event is notable similar to AV beep, in which beep beep. Event response. Event is believed to have been caused by beep and beep, by beep beep, and the result, the following measures have been taken to prevent beep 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 beep. No niin. Ave 18. Transcript of a call to the California State Emergency Services. Dispatcher 911, what is your emergency? Hello, I'm here. Can you hear me? I can't hear you, ma'am. Where are you? I'm inside the wires. I'm lost. Ma'am, have you been drinking tonight? I feel like I'm stretching through the wire towards you. Don't hang up. I might go if you hang up. Go where, ma'am? Go. Gone. Away. Okay, and can you describe your surroundings? Unknown noise. Ma'am? Hello, ma'am. Dispatcher attempted to call the number back, but it was no longer in service. Okay. Through the wire. Hyvin hämmentä. Joo, okay. Eli. Täällä on muutama unready. Darling, budget request. Tässä on siis tosi paljon kaikkia siis tosi vaikeita sanoja. Mä oon siis muutenkin huono lausumaan kyllä englantia, ylipäätänsä puhumaan englantia. Mutta siis tuntuu, että tämä niinku haastaa kyllä monet eri tavalla, koska tässä on aika sellaista vaikeaa englantia. Dear Dr. Darling, I suspect my colleague Dr. Harrington has already contacted you asking for an increase in her department's budget. I'm not surprised. Parapsychology has always been the squeaky wheel, all fuss but no results. Parakinesiology has always been the stronger department. More breakthroughs, more tangible data, more usable research. I'm sure a man of your esteem can plainly see which department is more deserving of the budget increase. Just think what those additional resources could do for an already formidable research team. Anyway, I know you are a fan of single malt, so I left a bottle of well-aged brown on your desk. Yours in admiration, Dr. Abraham Lewis. Joo. Eli onko Dr. Darling siis kuuluu parapsykologitiimiin? Ymmärsinkö oikein?
vai ei, koska eikö se ole tavallaan kaiken, heittomerkiksi kaiken yläpuolella, kaiken researchin tavallaan, niin kuin research boss, tietyllä tavalla. Eli Dr. Harrington siis toisella, en ole ihan varma. Hubert, Black Rock Analysis. Hi Carla, does it strike you as odd that Darling insists on having us appear in those bizarre videos of his? I mean, we just stand there, he doesn't even let us have lines or anything. Don't get me wrong, beats a day in the lab. Plus, it's always great to work with you. Oh yeah, I finished the comparative analysis of those black rocks. Two black rock samples you sent, the prism or whatever you called it. I filed them in the usual place under C for Carla, a handy mnemonic device, right? Anyway, let me know if there's anything you want to discuss about the data. I gladly explain. Maybe we could chat about it over some drinks or dinner even. I can't remember the last time I had a good steak. Maybe we could go together after work sometime. I'm free tomorrow. All the very best, Hubert. Tää on tämmönen hyvin klassinen. Et hei, vähän afterworkia. Mut tässä on kyllä sellaisia merkkejä, että mä sanoisin, että Hubertti nyt haluaisi kyllä Karlalta jotain vähän enemmän kuin pelkästään niin kuin käydä viattomasti drinksuilla. Vähän nyt kyllä mun mielestä haisee siltä kyllä tämä. Mut joo, ne on vissiin ne kaksi tyyppiä, ketkä niin Dr. Darlingin videoilla on näkynyt. Plant complaint. Hey, so I was wondering about the plants in research. Is it really necessary to sing to them? I mean, that janitor does have a nice voice, hyvä Martti. And the plants sure seem to like it. Maybe he could just switch it up a bit. I'm getting pretty tired of that. Mitä? Vanhoja Suomi tangoklassikot. Nyt saatan Dr. Lewis. Jossain on raja. And where did these plants even come from? No one seems to remember when they were planted. And people like them a bit too much, if you ask me. Are we being invaded by houseplants? Worth looking into. Mistäkään kasveista puhuu? Joo. No täällä on multimedia juttu, niin ehkä me tykitetään nääkin tästä. Okei, tää on tullutkaan itse asiassa yksi. Nyt pongataan ne kaksi tyyppiä, Hubertti ja kukas se on. Okei, tää vaikuttaa kyllä sellaiset videot, että täällä ehkä on I've been fielding muita. Questions recently regarding HRAs. What are they for? Do you always need to wear them? And what's the deal with the Hedron resonance anyway? Fuck. Despite what you may have heard, HRAs are not monitoring devices. We're not tracking your movements or listening to your conversations while you're wearing them. We do that regardless whether or not you're wearing an HRA. Think of them as a life preserver. Only instead of water, the thing HRAs protect you from is classified. One day that classified, not water, might pour in and you'll be glad you got an HRA keeping you afloat. And if you don't have an HRA, don't worry. It'll be quick and painless. Kidding. I'm kidding. We're making more. Okay. Aika huonossa hapessa hän tuntuu stressaantunut ja mitä kaikkea muut. Joo, mutta sehän olikin jo tietysti Darlingin, siis ties tietysti hyvinkin, tietysti etukäteen, kun hän niitä valmistui. Mitä oli niitä tekemässä? Joo, tota. Mä nyt edelleen haluaisin ehkä sen selkeän save pointin, eli siis control pointin. Tämmös kuumottelee edelleen ihan siis super paljon, kun nää kuiskii tämän. Joo, ei ainakaan vielä. Niin joo, eli me niin kun mennään vähän nyt tavallaan eri suuntaan, kun me ei päästy suoraan sinne. Et
ja taas uusi video. Ja hei, control pod, let's go! Just kun mä sanoin ja toivoin. Kiitos, videopeli. Tavallaan näis varmaan ihan hauska katsoa siis tosta tolleen suoraan, mut sit toisaalta se on kumminkin ehkä parempi katsoa täältä. The astral plane. Similar to an iceberg, what you see is not what you always get. Regardless, this place is vitally important to the Bureau. Most information on the astral plane is classified, but we can talk in broad strokes, keeping in mind that these are staggeringly complex systems, and simplification does them no justice. Now, the white non-space, the ever-present inverted black pyramid, the board, all linked, intrinsically tied to the oldest house, tied to the director, the process of choosing a director, tied to all objects of power in terms of who controls them. Yes. Okay. Tähän ei selittänyt yhtään niin kuin mitään lisää, mitä me ei tiettäisi. Toki siis tavallaan nyt kun me ollaan luettu oikeasti kaikki jutut, niin sitten ehkä vähän hämärtyy tavallaan, että jos pelaaja, joka pelaisi silleen, että ei lukisi yhtään juttuja, niin olisiko tässä ollut jotain uutta informaatiota hänelle? En muista enää, mitä on selitetty missäkin. Mitä on missäkin selitetty? Mutta kaikki luetaan, mitä kerätään ja pysytään. Ja siis tää on ollut itse silleen ihan kiva, koska siis tää on yleensä ollut siis mulle iso ongelma Remedin pelejä pelatessa. Varsinkin just joku Quantum Break oli sellainen, että mä en vaan jaksanut lukea niitä lippulappuja siinä. Niin tota. Onks tää mistä kuvattu ja mitä tapahtuu? En tiiä. Nää rupee, tää on jotenkin hauskaa, että nää leijuvat ihmiset olla jo niin perusasia, että mä en edes kiinnitä niihin huomiota. Niin, mutta tavallaan nyt kun tekee pelailua ja on vähän niinku NS päättänyt sen, että kaikki kerätään ja kaikki luetaan, niin tää on aika kiva, koska nyt tässä oikeesti niinku pysyy mukana. Koska semmonen fiilis mulla on aina tullut, että niinku näissä on oikeesti sellaista aika niinku tärkeet informaatio siinä mielessä, että sä saat oikeesti siitä pelistä ja siitä tarinasta ja loresta kaiken irti. Niin tää oli itse asiassa oikeesti siinä mielessä aika hyvä veto, että mä tein tästä pelailua ja nimenomaan tällä tyylillä. Et hyvä minä! The Astral Exhibition was originally built for the Astralnauts to use as training location. A place to grow accustomed to the sights and sounds of the astral plane before diving into the real thing. We could have done a better job with it, but Beep was being stingy with the budget. However, once we discovered the Beep, we decided to repurpose the space. Similar to how zoos hope familiar surroundings will affect the well-being of their animals, we hope to observe the Beep. Beep's behavior in an environment similar to its home dimension. So far, it just breaks everything we put in with it, but Rome wasn't built in a day. Addendum. New naming conventions have been established for the astral entity, now known as Astral Spike. Outdated terms in this report have been redacted. Joo. Ei siis jotain sieltä Astral Planeista tuotiin tänne. Joo. Mä en tiedä, onko näissä niin näissä ei mitään päivämääriä. Mä mietin, että niin kun, et onko se vaikka ensimmäinen jotenkin, niin, mutta kun ei ne Observed of Power, eihän niitä ole vissiin tuotu sieltä, että ne on ollut tavallaan ja valmiiksi täällä meidän maailmassa, eikö? Niin tavallaan, että mietin, että eihän toi, liittyykö toi sit hissiin jotenkin vai. En tiiä. Astral, no niin. Kertoisikohan Darlingi meille lisää? An early hypothesis was that the mindscape of the astral plane is subjective. But that was fast proven wrong. It's an actual place, not a construct of the mind, even though it is with our minds that we enter and experience it. But then one could argue that that's the case with all reality. We've been able to record footage of the astral plane by monitoring the brain activity of those experiencing it. That is the only concrete material that has come out of the astral plane expeditions. Apart from one shocking exception,
In the astral plane footage, we're always in the vicinity of the pyramid. We've concluded that this, not the entire plane, is what the board controls. We have glimpsed movement. Native species always in the distance, and yet contact was made. We don't have footage of this, a technical malfunction, but when one of our astronauts returned, a brain cloud, an astral fugue, had hitchhiked a ride in his head. It ruptured out, killing the subject in question. It's a relentless predator, pursuing thoughts, minds, lethal to those the entity feeds on. Proper containment protocols are to be observed when dealing with it. Okei, tää itse asiassa selitti aika paljon. Mä en tiedä, miksi se oli tavallaan noin huonolaatuinen. Mut eli siis niinku Astral... Niin, eli periaatteessa Astral Plane... No siis samaan aikaan on ja samaan aikaan ei oo niinku oikea paikka. Eli sinne ei tavallaan fyysisesti siirrytä, vaan tavallaan niinku mieli tavallaan siirtyy sinne. Ja tavallaan sit toi Astral paikki oli niinku sen, joka oli sinne menny, niin sen mielen mukana sit tullut takas tänne niinku vartaloon ja alkanut riehumaan. Okei. Aika mielenkiintoista. Joo. Ja toi itse selitti tosta Astral Planeista aika paljon, koska mä jotenkin ajattelin, että se on ns. Niinku oikea paikka. Okei, tämähän toi ihan super kuumattu. Kun se on siellä muuten. Pitääkö mä... Pitääkö meidän taistella tota vastaan? Niin, ja toihan on just semmonen, mikä oli siellä harjoitusareenaa silloin. Tai siis se Astral Plane, niin eikö se nyt ihan oikeesti ole Astral Plane, eikä? Okei. Okay. Onks meillä on control pointti nyt, niin... olikos toi nyt sillä, että pystykö ton tuhoamaan vai ei? Ei se muuten tule päälle. Se tulee päälle, mä lähden karkuun. Silloinhan sitä ei ainakaan pystynyt tuhoamaan. Ei se sulki sen! En mä sitä halunnut sulkea. Mä haluaisin mennä sinne. Saatana. Kuka se nyt on saanut sulkea? Eiku hitto, nyt mä oon täällä. Pystykö mä tekemään tekeekö tää jotain? Okei, eli mitäs mun... Eli hetkinen. Eli munhan nyt pitää toivottavasti saada se suljettua tänne, eikö? Joo. Koska sehän ei varmaan mahu tosta. Me oletaan tyyliin... Sulkeeko... Siis jonkunhan nyt täytyy sulkea tavallaan toi ovi. Ei, joo. Okay. Joo, mä uskon, että se nyt on tavallaan se juttu, mitä tässä pitää tehdä. Saa se suljettua tänne. Mutta tota... Mä mietin tavallaan, että niin kun, tuntuu, että se ei niin kun mene tarpeeksi pitkälle. Joo, tätähän nyt ei kans. Okei, okay, saatiin nyt taas täällä. Okei, okay, eli miten sen saisi tavallaan niinku pidettyä tarpeeksi pitkään tässä? Tai jotenkin niinku, että pitääkö se sitten jotenkin muulla tavalla houkutella tänne vai... Niinku se toi tavallaan vaan sulkee... Tuleeko se sitä? Kyllä se... Se tulee. Mä en tiedä kuinka kaukaa se ottaa ton damaken. Minkä takia ei? Okei, koska nythän se olisi jäänyt sinne, kyllä. Siellä on joku. Ai, mut se on tommoni. Joo, äläpä nyt siihen keskittyä. Ja koska mä en usko, että siitä pystyy dama... Niinku, niin. Tossa on muuten toi pyramiili kans. Niin aivan, eli siis vähän niinku zoo. Joo. Tossahan oli siis nappula tossa ihan siis niinku vieressä, mutta eihän se nyt voi se olla. Hei, tuppa nyt tän.
rupee sattumaan. Ei, ei. Siis mitä tässä pitää tehdä? Ei kuaa, la. No niin, sitten mä tajusin. No niin. Wow. Tässä kesti taas ehkä inan liian pitkään, mutta lopulta tajusin. Okay. Otapa se sinne. Okay. Nyt mä en oo ihan varma, että toimiiko se tosta nappulasta, mikä on siinä, vai pitääkö mun painaa tota, mikä on tossa heti. Mut joo, nyt se pitäis toimia ainakin jommalla kummalla tyydyllä. Vaan pitää koittaa, ettei tuu otettua liikaa damakea nyt, kun se pitää kumminkin päästä sille aika lähelle. Mä nyt kokeilen kaksi tätä helpointa. Jos se toimis vaan tästä. Jes, hyvä. Kiitos! Vähän oli hakemista. En ymmärtänyt, oli liian iso pusle. Joo, siis olisi, kun jotenkin jollain ajatuksen tasolla mä tajusin, että joo, okei, nehän oli niitä samoja energiajuttuja, mitä siellä maintensessä. Mutta sitten jotenkin se ajatus ei edennyt siitä. Mutta joo, olihan mulla siis oikea idea siinä. Eipä siinä mitään. Hei, se on Marshall. Marshall, are you still there? Shit. Okay. We're so close. Me veikkaan, että tänään me ei kyllä saada tehtyä tavallaan samalla kuin viimeksi me saatiin siisti tehtyä. Me veikkaan, että tänään me ei saada, koska tässä on ollut niin paljon kaikkea ns. Ylimääräistä säätöä. Siellä oli vissi ehkä vihuja. Mehän ollaan muuten low health itseasiassa muuten nyt myös. His clusters heal other enemies. Destroy them to make the fight easier. Siis onko noin heltti, milloin noin toi heltti ikonit? Olettaisin ehkä, että kyllä. Eikö vai tarkoittaako se, että niitä hiilataan? Nini, eli se on siis toi edelleen, toi cluster. Mitäs se? Oi saato! Joo, nythän me muuten itseasiassa kuoltiin oikeesti. Se oli se hemmetin rocket launcher. No hän on siis ihan pirun kovia. Joo, mehän nyt ollaan niinku, mehän ollaan dead. Mehän ollaan käytännössä dead. Mä en oikein tiedä, miten mä voin selvitä tästä kyllä. Jos selviin, niin... OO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 
asiat pois. Nostin kädet ilmaan. Siellä. Ei siis, en mä voi selvittää. Pitäisikö mun vaan niinku kuolla? Koska eihän mulla niinku, ei mulla mitään. I got nothing. Nada. Se on niinku yksikin tommonen sinne päin ammuttu laukaus, niin mä oon kuollut. Tavallaan, että mähän voisin lähteä koittaa niinku hakee hiiliä. Mutta mä veikkaan, että mä kyllä kuolen ennen kuin mä kerkeen. Joo, siinä meni meidän suojaakin aika paljon. Hyvä. Joo, rocket launcher tyyppi. Se on vähän harmittava kyllä. Oh, no sieltä tuli se. Ai se tuli selkeä, okei, no niin, joo. Mä kävin aina vähän kurkkimassa, että tulisiko sieltä joku selkää, mutta joo. No, sieltä tuli se kuolema, niin kuin sanoin, että ei tää niin kuin helppoa. Helppoa on. Niin joo, tää oli tää, joo, mentiin tänne suuntaan. Joo, toki me nyt ei tässä niin tainnut olla välissä mitään fight. Niin tämä ei. Jotenko mä tänne vetää uudestaan? Ei niin, okei, huh. Hyvä. Okei, eli tollaista ei tarvinnut vetää uudestaan. Se oli kiva juttu. Toki mä et olisin tiennyt, mitä mun pitää tehdä, mutta olisi se nyt silti ollut vähän rasittu. Okei. Mm.
Eli tonnehän tuli porukka ja se oli se varmaan se roketti, mikä muhun siis teki. Niin minkä takia mä en muuten ottanut... No joo, katsotaan nyt, jos mä nyt kuolen, niin sit mä päivitän. Koska siis mähän voisin siis pystyn... Niin, level uppaa tossa. Tossa tota... siinä control pointissa. Mä otin sen healing jutun mut ensimmäisenä pois. Ja toi rakettityyppi on tyyliin toi, joka tossa kurkkii tolle ihan super ärsyttävä. Okei. Okay. Saatiin joku uusi juttu. Tämähän nyt on siis oikeesti ihan siis sysipaska paikka. Joo, siis noi roketit oikeesti. Joo. Nyt mä saan roketti. Mä en tiedä, onks niitä enemmän siellä, mutta... Kun viimeksi tää nyt kusi sit loppujen lopuksi kumminkin siihen, että meidän selkää tuli joku. Ehkä mä nyt... Mä en tiedä, onko se hyvä olla kuinka nössö tässä. Okei. Okay. Ootteks te... Okei, okay, te ilmeisesti teette siis asioita. Okei. Okay. Selvä. Et kantsiko tässä sit kumminkin olla akro, koska siis periaatteessa silloinhan se... No, olihan täällä vielä yksi. No, no niin. Periaatteessa se myös hiilaat silloin. Otappa siitä. Sieltäkin on tyyppejä. Joo, tää nyt vähän eskaloitu. Eskaloitu. Tämä homma. Mä tulin tänne vaan vihujen keskelle. Ja granaatit lentelee. Ja olen. Täällä on iso tyyppi. Ja mä kuolen ihan jossain kohtaa. Ei oo energiaa mihinkään. Jos mä tästä selviin hengissä. Otappa se! Joo, okei. Mä oon kuollut. Ihan kohta, joo. Noihän on siis ihan perseestä noin. Hänen noin jutut. Okei, mä... Ei! Oh. Eikö teitä vielä? No niin. Ei perseen sut. Tää oli niin lähellä, että mä olisin clearannut tän, hoitanut tän homman. Ei vittu! Miten tää on näin vaikee peli? Haloo? Ärsyttää. Ja mun mielestä on edelleen jännä, että siis niin kun tässä ei pelissä ei oo mitään vaikeus vai niin kun mahdollisuutta. Okei, abilities. Meillä on 4 abilities, eikö? Eikö siis, no niin, siis 4 noita pisteet. Mut mä haluun kyllä, joo, mä otan kyllä ton. Koska noi roketit nyt rupee oikeesti vähän ärsyttämään. Ja sit tois ihan toi basic enemmän. Pitäisikö meidän nyt ottaa, mä otan nyt tota helttiäkin. Otetaan toi helttikin nyt tuolta, koska selkeesti nyt otetaan enemmän damakea. Mileetä me ei ole käytetty vielä yhtään, joten sitä ei oteta. Joo, eli weapon form. Oliko täällä joku semmonen, mitä mä olin vähän niinku miettinyt, me ei viimeksi sitä saatu, koska nythän me saadaan kaikki. Niin, se oli tää upgrade grippi. Joo. Joo. Jep. Niin, mä otan ehkä sen. Haalu. Mä oletan, että se teki sen. Ehkä. Niin, eli me saadaan nyt tänne niinku toinen upgrade, joo. Ja nythän meillä on ollut toi damage plus 17, onks meillä joku itseasiassa parempikin damage boosti? No ei, kyllä taita itseasiassa olla. Ei taita itseasiassa olla. Aa, niin, tää on niinku exclusive päivityksi, joo, eli tietyille pyssyille. Reload speed, akkuräsy, damage, akkuräsy, damage after kills, damage... Voinko mä ottaa 2 eri damage boostia vaan? Voin. Mä oletan, että siis noin stäkkää, koska ensin puhuta, jos mitään järkeä. Pitäisikö mä ottaa launch energikosti? Edelleenkin tavallaan toi energy recover speed vaan tuntuu hyvältä, koska siis jos me nyt myös käytetään tuota dot gameista, niin...
Niin. Mä se sit kumminkin tuntuu ehkä niinku parhaalta. Okei, no mennäänpä sit taas. Nyt ei oo enää... Tämän paremmaksi emme tule niinku asioitten puolesta. Mut jaa, pari kuolemaa nyt, et selkeesti niinku... Niinku mä aikaisemminkin jo sanoin, että tässä kyllä niinku tuota damage ei ottaa, et yks ton... Siis kahdella roketilla niin kuollaan. Et on se aika haastavaa. Joo, ja sit kun mä en tiedä, oisko noi kantsinu niinku heti clearaa pois toi. Näköisesti varmaan kyllä. Et sen mä teen viimeksi varmaan ihan hyvin, että mä otin niinku ton heti pois. Ja mä okei, nyt itse tuntuu kyllä toi damage boosti mun mielestä kyllä heti. Ja nyt pitää muistaa, että pystyn siis noin roketit ottamaan myös kiinni. Ja siinä mielessä mä kyllä nyt, jos se, ne rocket launcher tyypit on kumminkin tossa yläoksalla. Niin tota, mä vähän niinku hold the ground. Oo, okei. Niit on myös näköjään tuollakin. Se on vähän paha, koska sitä ei tavallaan niinku visuaalisesti hirveän helposti näe, musta tuntuu. Tota rokettia. Okei, nyt mä sain sen. Ohoho, nice, let's go. Niin, se on jotenkin aika vaikea silleen ajoittaa periaatteessa, koska muutenhan sä otat vähän niinku vahingossa siitä jonkun muun itemin periaatteessa kiinni. Joo. Mitä on tullut? Joo, mä en nyt ihan varma. Sekin tavallaan musta tuntuu, että se niinku pysähtyy jotenkin tohon, mutta et... Okei, te ootte nyt herännyt henkiin. Ketä te ikinä oottekaan? Joo, noi ois pitänyt siis tappaa. Koska musta tuntuu, että ne teki meihin tosi paljon damakea sit niinku... Kun me lähdettiin tonne sekoilemaan hirveellä kyydillä. Niitä oli mun mielestä kaksi viimeksi. Joo, se ylhäällähän on edelleen sit myös se... armorityyppi. Niin, mihin mä nyt ammun? Armorityyppi on edelleen ylhäällä. Siellähän se... Oi, iso! Ja toi oli kyllä paha, siis mä en tiedä, siis jotain granaatteihän ne oli. Joo, siis jotain tollasii niinku... Mitäänkö nyt periaatteessa clustergreneidejä, mut jotain tollasii niinku... Joku noobituupihan se nyt oli. Mä en tiedä, oliko tää nyt virhe, mutta lähtee niinku autinkin aukulle. Huhhuh, olipahan taas. Ehkä mä otan tän nyt äkkiä ennen kuin tapahtuu pahoja asioita. Here.